automatisointi Prosper-kartille on ollut oikeastaan aika kiitollinen juttu monetakin tapaa. Eli ennen vanhaan nämä integraatioprojektit oli niin kuin valtavan suuritöisiä juttuja. Meillä sitoutuu resursseja, aikaa semmoiseen juttuun, mikä ei oikeastaan meidän ydinaluetta. Nyt sitten kun ollaan voitu automatisoida verkkokaupasta erinäisiä alueita, integraatioprojektit ollaan voitu oikeastaan ulkoistaa. Meillä on jäänyt enemmän aikaa semmoiseen olennaiseen ja oman ohjelmiston keskittymiseen. Eli se on meidän mielestä tosi hyvä juttu. Plus sitten, että se säästää meidän asiakkaiden rahaa ja aikaa muutenkin. Eli me ollaan ainakin ihan yhteistyökumppaneina tyytyväisiä tähän näin, ja meidän asiakkaatkin on tyytyväisiä. Ja jatkakaa FlashNode samaan malliin.